No niin, nyt on taas Wolverine huuessa Sour Lime maku. Let go syrad, serveras väl kyld. 500 ml ja 32/100 ml on kofeiinia ja B-vitamiinitkin on huuessa. Tässä ei mitään BCAA tarolla, niin kuin näissä joissain on nyt näkynyt viime aikoina. Semmoinen aika hapan. Joo, niin, lime, kyllä. Onpas hapan, karvas oikein. Melkeinpä. Yllätti. Toi aromi... oli semmoinen aika hyvä, mutta ehkä vähän turhankin voimakas nyt tässä. Joo, en tiedä. Ihan siis hyvä kyllä, ei mitään ylimääräisiä makuja ja semmoinen raikkaan on, mutta vähän liian vahva ehkä omaan makuun. Kai se silti 3/5.